Tehdäänpä pieni esittelykierros tänne meidän toimistolle, eli nyt myytävänä oleva omakotitalo Kempeleessä, Linnakankaalla. Lämmin autotalli. Siinä on katouspaikka, asfalttialue tänne tallin taakse ja siinä on isot parkkipaikat katouksesta takapihalle, jossa nurmi vähän jo vihertää. Täältä takapihalta siinä on sisään vedetty terassi ja kadun puolesta reunat on lauta-aidalla rajattu ja tuotu vielä tänne takapihalle. Ja siinä on tuommoinen metsäpuistoalue tuossa tontin ja tien välissä. Katouksesta pääsee arkieteiseen. Siihen vielä tehdään portaat. Ne on itse me ei ole tarvittu. Ja autotalliin. Siinäkin on Jalen älylukko. Sitten käydään tuolla sisällä. Pääovessa on myös Jalen lukko. Täällä ei ole sitten tehty minkäänlaista myyntisiivousta. Mutta käydään vähän paikkojen läpi. Tässä on se pienin huone. Se on niinku työhuoneeksi merkattuna. Arkieteinen. Tämä on meidän kopiohuone. Tuosta pääsee tuosta ovesta siihen katokseen. Vastapäätä on päämakuuhuone. Tämäkin on toimistokäytössä. WC. Kodinhoitohuone. Siellä on pyykkikone kuivausruumun paikka. Laskutasoa, allas, säilytystilaa. Pyykkitelineelle paikka. Tästä mennään pesuhuoneeseen. Sinne saa penkille paikan ja naulakolle. Siellä on koko lasi seinällä sauna. 2 sadesuihkulla. Iso alalaude. Ja kylppärissä on oma WC. Kodarista tullaan keittiön olohuoneeseen. Saarekkeellinen keittiö. Olohuone. Isoilla ikkunoilla ilmalämpöpumppu. Visorin vekkikaihtimet. Ja täällä on sitten nämä 2 makuuhuonetta. On nämä. Semmonen koti olisi tässä vapaana jollekin Kempeleessä, Linnakankaalla. Selän takana tuolla kaukana näkyy liikenneympyrä, niin siitä pääsee suoraan Zeppelin alueelle ja moottoritielle kivenheitto. Siitä pohjoiseen ja etelään nätti lähtien. Kaupunkiin lyhyt matka ja kaikki palvelut tässä lähellä. Omalla tontilla ja vesi-ilmalämpöpumppua lämmittäjänä ja se on tuolla tallissa on sama lämmitys. Tässähän olisi huippupaikka jollekin.